Morjesta vaan, mä oon Janne ja tää on Autohifi-kanavan testinurkka, eli tämmönen uusi sarja, missä tullaan esittelemään ja testaamaan vähän Autohifi-aiheisia tuotteita. Ja tähän ekaan kolmeen jaksoon saatiin AI Groupilta kokeiltavaksi heidän edustuksista kolmen ison saksalaismerkin kakstiesarjat, jotka sijoittuu noin 200 euron hintaluokkaan. Eli täältä löytyy Helixin sarjaa, mikä on aika uusi sarja, sitten Getsetan sarjaa, mikä myöskin on melko uusi sarja, ja sitten tämmönen vanha mestari, eli Rainbow-sarja, mikä on pärjännyt hyvin Autosoundin testeissäkin joskus jo monia vuosia sitten. Eli testataan vähän, miten nämä kaksi uudempaa tulokasta sijoittuu suhteessa tähän vanhaan hyväksi havaittuun sarjaan. Ja vähän pistää niitä keskinäiseen paremmuusjärjestykseen. Ja jotta nämä jaksot pysyisivät pikkasen lyhyempinä tällä kertaa, niin otetaan yksi sarja aina yhdessä jaksossa käsittelyyn. Eli ekassa jaksossa tulee nyt Getsetan sarja ja sitten nämä kaksi muuta sarjaa otetaan sitten kahdessa seuraavassa jaksossa. Ja sitten siellä viimeisessä jaksossa myös tehdään testin yhteenveto, että katsotaan lopullinen paremmuusjärjestys. Ja tosiaan, jos tämmönen Autohifi-aiheinen sisältö kiinnostaa, niin laitapa Autohifi-kanavan YouTube-kanava seurantaan tai tilaukseen. Ja myöskin meidän Instagram kannattaa laittaa seurantaan, eli sieltä löytyy vähän etukäteistietoja aina silloin tällöin, mitä ollaan tekemässä ja milloin taas Tittosen tallit jatkuu ja kaikki muut jutut. Mutta nyt sen pidemmittä puhetta otetaan Ground Zero-sarja tutkintaan. No niin, eli tässä olisi ekana potilaana Ground Zeron GZRC165.2SQ-kakstiesarja 6,5 midillä, niin kuin nämä kaikki muutkin sarjat on. Ja tämän setin suositushinta on 199 euroa, eli tämä on näistä kaikista kolmesta edullisin. Tosin marginaali on aika pieni, että muutaman kympin sisään kaikki sarjat noin niin kuin suurin piirtein menee hinnaltaan. Mutta otetaanpa sitten seuraavaksi paketti auki ja katsotaan vähän, että minkä näköistä komponenttia sieltä löytyy. Okei, eli kurkataanpas tänne Getsetan pakettiin, mitä täältä löytyy. Sieltä löytyy tämmönen lyhyt käyttöohje, vihkonen kautta paperi ensimmäisenä. Sen jälkeen sarjan komponentit ihan normaalisti. Diskantit, jakosuotimet, mid-passot ja mid-passolla on myös omat ritilät. Ei sen näköinen pakkaus sisältä, mutta otetaanpas elementit ja jakarit pois täältä ja tutkitaan ne tarkemmin läpi. Sarjan diskanttielementtinä toimivat 25-milliset GZRT25SQ silkkikauttidiskantit, joita on saatavana myös erikseen 99 euron parihintaan. Elementtien kaavojen suojana on akustisesti järkevällä silmäkoolla varustetut mustat metalliritilät. Diskanttielementit on asennettu kiinteästi mustiin muovisiin uppoasennuskauluksiin, joiden asennushalkaisija on 48 mm. Diskanttien maksimikorkeus on 24,5 mm ja upotussyvyys 18 mm. Fyysinen koko on siis varsin perustaso. Diskanttielementtien hypistelytuntuma on luokkaa ihan jees. Ei siis mitään mullistavaa viimeistelyn riemujuhlaa, mutta ei missään nimessä mitään moitittavaakaan. Teknisesti nämä ovat hintaluokassaan pätevät perusdiskantit. Diskanttielementin kaiutin johdot on kiinteää mallia niin kuin lähes poikkeuksetta kaikissa, varsinkin näissä edullisemmissa elementeissä ja aika monissa arvokkaammissakin tuppaa nykyään olemaan. Eli tämä on mun mielestä ihan hyvä. Nämä on tosi aika lyhyet johdot, että pikkasen ehkä pidemmätkin voisi olla ja tämä eriste on niin kuin kohtalaisen kovaa, että nämä ei ole mitenkään, vaikka nämä on aika ohutta piuhaa, niin nämä ei ole kuitenkaan mitkään aivan älyttömän taipuisat. Että siitä ehkä rokottaisin hieman pisteitä, mutta muuten niin kuin ihan pätevä juttu. Ja jos arvokkaammissa diskanttielementeissä näkee joskus, että niissä on liittimet, ja täytyy sanoa ihan rehellisesti, että mä en ole niin kuin tähän päivään mennessä törmännyt yksinkään sellaisiin diskanttielementtien kaiutinjohtoliittimiin, mitkä olisi oikeasti hyvät. Eli tämmöinen kiinteä johto siellä elementin perässä, niin tämä on kyllä se paras vaihtoehto minun mielestäni, että tämä antaa asentajalle aika paljon vaihtoehtoja, että miten tämän elementin asentaa esimerkiksi, kun nämä piuhat taipuu täällä ihan miten vaan, eli tänne ei taakse tarvitse jättää mitä ylimääräistä tilaa, että sitten taas, että jos se on liittimet, niin haluaa suoraan niin kuin vetää jollain laadukkaammalla, vähän ehkä järeämmällä piuhalla, niin sinne tarvii jonkun verran jättää tilaa taakse, koska se ei vaan niin kuin sitten taipu niin hyvin sieltä. Mutta tämä on ihan hyvä ratkaisu. Vähän pidemmät piuhat olisi voinut olla ja vähän taipuisampaa eristettä, mutta ihan jees, ihan jees. Sarjan mid-passoissa on mustaksi anodisoidut alumiinikartiot, joiden keskellä on pieni niin ikään alumiininen pölykuppi. Elementit näyttävät ainakin kartiopuolelta hintaistaan arvokkaammilta.
Yläripustus on tuttuun tapaan putulikumia ja kartio liikkuu sormin painelemalla varsin herkästi. Runko on mustaa peltiä ja siinä on hauskasti Getsanan lokot auki leikattuna. Magneetin päällä on musta kuminen koristekautta suoja ja magneetin pohjasta löytyy puhekkelan jäähdytystä varten reikä. Kaiutin kaapeleita varten on asialliset ja asiallisesti kiinnitetyt perustasoiset lattaliittimet. Viimeistely ja teknisen laadun osalta nämäkin ovat hintaluokassaan varsin asialliset elementit. Getsata-sarjan mukana tulee myös kahteen kotelon kasatut erilliset passiivijakosuotimet. Suotimien komponentit ovat ehkä aavistuksen tämän hintaluokan keskitasoa laadukkaampia. Suodinkelat ovat ilmasydämisiä malleja ja kolmesta kondensaattorista kaksi on muovieristeisiä. Myös käytetyt vastukset ovat sangen kookkaita malleja. Jakosuotimista löytyy kolmiportainen tasonsäätö diskantille sekä diskantin jakotaajuuden kaksiasentoinen valinta jumperilla eli low- ja high-asennos. Sarja on pakattu reilun kokoiseen pahvipakkaukseen, josta löytyy kaiutin elementtien sekä melko kookkaiden jakosuotimien lisäksi kuusi vyyhtiä, käyttökelpoisen paksuista kaiutin kaapelia, midpassolle varsin asialliset metalliset suojaritilat sekä muutama pussillinen kiinnitystarpeita. Diskanttielementtien pinta-asennuskuppeja mukana ei tule, mutta muuten varustelu on tarvikkeiden puolesta varsin hyvää tasoa. Arvosanaksi teknisestä laadusta sarja saa 4-5 pistettä ja samaten viimeistelystä annan sille 4-5 pistettä. Heti kuuntelun alussa nostin diskanttien tasoa jakosuotimista yhdellä pykälällä. Soundiin tuli mukaan ripaus lisää eloa, joten jatkan kuuntelua näillä asetuksilla. Diskanttialue on itsessään varsin asiallinen näinkin erullisen sarjan diskantiksi. Se tuntuisi kestävän myös reilumpaa tasoa, ilman että toista muuttuu kihisiväksi tai muuten varasittavaksi. Midpassopää on kohtuullisen huomaamaton ja niin sanotusti sivistynyt. Siinä on mukavasti tarkkuutta, mutta potku voisi olla hieman voimallisempaakin. Oikein kovalla volumetasolla midpassoalue muuttuu selvästi pehmeämmäksi, mutta melko asiallisesti tämä sarja kuitenkin kestää kovempaakin soittelua. Keskialue toimii myöskin tavallaan asiallisesti, mutta diskantti ja keskialue eivät kuitenkaan täysin integroidu yksiin. Soundista puuttuu avoimuutta ja ilmavuutta, ja toisto jää jotenkin suorittamisen tasolle. Perusasiat siis toimivat, mutta lopputulos ei kuitenkaan aiheuta kuuntelijassa mitään kylmiä väreitä. Tulee vahva fiilis, että sarjan elementit toimisivat mitä luultavammin ja jopa huomattavastikin paremmin aktiivisesti ohjattuna kuin passiivisarjana. Itse asiassa olen testannut näitä sarjan diskantteja aktiivijärjestelmässä ja ne on ihan hyvät diskantit, itse asiassa jopa hintaluokassa on todella hyvät. Eli tämä todellakin pitää paikkansa. Eli aktiivisesti ainakin nämä diskantit toimii paljon paremmin mitä tässä passiivisetissä. Ja esimerkiksi Cosmic Hipolla rumpalin peltien hipaisuussa on oikeanlaista heleyttä ja nyansseja. Mutta vähän latteahko keskialue syö tehokkaasti suuremman hohteen itsessään laadukkaasta diskanttialueesta. Yhteenvetona Crown Zero-setti on hintaluokassaan aivan asiallinen tuote. Diskantti toistoltaan sarjan luokkansa kärkeä, mutta valitettavasti passiivisarjaksi kasattuna setin muut osa-alueet eivät kohoa vastaavalle tasolle. Tasavahva suorittaja, mutta se viimeinen kuuntelijan jalat spagetiksi vetävä leveli jää saavuttamatta. Ei tässä varsinaisesti mitään suurempia vikoja ilmennyt, mutta ei toisaalta kokonaisuudesta puhuttaessa erityisiä kehumisen kohteitakaan. Ihan kiva. Tällä kertaa ei valitettavasti sen enempää. Arvosanaksi kuuntelusta sarja saa 3-5 pistettä. Ei se oli sellainen erkkasarja tällä kertaa. Crown Zeron sarja ei nyt ihan älyttömästi vakuuttanut, että on ihan hyvä perussarja, joo kyllä. Tekniseltä laadultaan oikeinkin pätevä. Ja jos arvioidaan näitä elementtejä ihan niin kuin erikseen, niin diskanttielementit on hyvät. Et kun näitä ajatellaan, että näitä myydään 99€, pari erilliselementteinä, niin se on kyllä mun mielestä ihan hyvä ostos. Että aktiivisetissä nämä diskantit toimii hyvin ja ne on niin kuin hintalaatusuhteeltaan erittäinkin pätevät elementit. Mutta ei vaan niin kuin passiivisarjana jostain syystä silleen säväyttänyt. Se kokonaissoundi jää pikkasen latteeksi. Midi-toisto on vähän ponneton. Keskari ja diskantti ei ihan niin kuin täysin mätsää yhteen. Että vaikka niin kuin diskanttipää itsessään toimiikin ihan asiallisesti. Et hyvä perussarja, 200€ on ihan joo kuunneltava.
kyllä tätä kuuntelee, että semmoista niinku rasittavat puolet, niin kuin tuossa mainitsin, niin puuttuu soundista. Mutta silti jää vähän sinne tota keskijoukkoihin sillä yleisesti, että kun ajatellaan kaikkia sarjoja, mitä tähän hintaluokkaan markkinoilta löytyy. Mutta tämä oli tämmöinen sarja jakso tällä kertaa, ja seuraavassa jaksossa sitten otetaan noin kaksi muuta sarjaa käsittelyyn. Eli pysyppä kanavalla, niin tiedät missä mennään. No niin, morjes!